No niin, ja sitten mennään seuraavaan. Ensimmäisellä lähdettiin liikenteeseen Behemotilla ja nyt sitten lähdetään amerikkalainen bändi Tampasta, Yhdysvalloista kotosi oleva Iperon Bound. Sanottako, että ihan uusi mulle, ei niin kuin minkäänlaista tietoa ennen tätä hetkeä, tai siis nyt niin kuin tässä on pari päivää sitten tuli Facebookiin semmoinen linkki, että jos tykkäät tästä bändistä, niin tykkäät myös Devil Dansetista ja mitähän siinä nyt oli näitä. Mutta siis joo, kyseessä on progressiivista metallia. Hyvin paljon samantyyppinen kuin Devin Dalset, eli yhdistellään erilaisia tyylejä. Ja itse asiassa nyt sitten sen verran, te siis kuuntelin just äsken sain lopetettua tämän. Levyn nimi on Multiplicity. Ja tässä on kappaleita 12. Ja pikkusen tästä bändistä. Siis tosiaan Upper Bound on liittymistä Metal Blade-perhe, eli se on Metal Blade ilmeisesti niin kuin Metal Bladein alaset, mutta siis niin kuin Multiplied on niin kuin erittäin tekninen levy, progressiivinen todellakin. Ja sen tämän, niin kuin, tämän filosofian, niin kuin, tämän musiikin niin kuin kaiken kaikkiassa, niin tämä muistuttaa Yin Yangia, siis jollain tavalla paha, hyvä ja paha. Mutta myös niin bändin semmoinen kaosmainen elementti välillä, ihan niin kuin Devil Dowsetin konseptilevyt, eli niissä on sitä kaaosta, sitten siinä on sitä hienoutta ja sitten semmoista filosofista ottaa niin kuin elementtiä. Siis kaikki soittimet on mieleenpainuvia semmoisia kokeiluja ja helposti lähestyviä melodioita todellakin on siis kylläkin, mutta siis yhdistellään siis kokeellisia elementtejä, jotka saavuttavat semmoista avant-garde-musiikkia kanssa, että nyt mennään niin kuin, ei mennä semmoiselle helpomman kautta. Ja sitten niin kuin kokeellisia ja musiikillisia vaikutteita moniaiheisista koostuvat sanat koskettavat sävellykset vievät vähän semmoisen niin kuin elokuvamaiselle matkalle. Albumi tutkii niin kuin konsepti tutkii niin kuin Zenin ja Zhaosin teemoja. Zen edustaa ihmiskunnan vaaleaa puolta, kun taas kaos Zen niin edustaa niin sitä parempaa puolta ja kaos edustaa sitä ihmiskunnan pimeää puolta. Ja molemmat esitetään monissa eri biiseissä muodossa, metaforisissa kirjaimellisiin olentoihin, joita käytetään edustamaan ihmiskunnan eri puolia. Sitten semmoinen astral-projektinen, esimerkiksi biisi on astral-projektion avaa-albumi. Se on lyhyt tunnelmantekijä, tunnelma on valoisa, iloinen, kun koskettimet vievät kappaleen tuntemattomiin osiin. Siis kyllä. Ajatus, sitten on se semmoinen poimii positiiviset sävyt juokseen niiden harmonia. Sitten on seuraavat herkät melodiat on sitten kun Eleutormeania ja alkaa piano soitolla ja vaihtuu raskaisiin rytmeihin, kun laulu on vaihtuu puhtaasta laulusta ankaraan semmoiseen ehkä heavy metal tai semmoiseen death metal örinä. Puhutaan ankarasta, välillä puhasta ja välillä sitten raivokasta laulua. Ja ehkä kikkailussa pikkasen voisi sanoa, että musiikin soinnussa on ehkä pikkusen semmoisia Dream Theater-moisia vaikutteita.
No sitten on tämmöinen Firmantent, se on pehmeästi, se avautuu sille pehmeästi sävyillä. Se kova laulu on sitten siinä semmoinen raskas laulu ja sitten semmoista hyvin niin kuin ukkosmainen. Ensin on kirkasta ja sitten yhtäkkiä rupeaa satamaan, eli semmoisen jylhästä, rauhallista tyyssijasta mennään semmoisen kaaukseen. Ja se työntää niin kuin jingin ja jangin teemat just heräävät henkiin tämmöisissä. Ja sitten pääasiassa niin kun emotive certute on raskaampia elementtejä kappaleissa vaikuttavalla puhasta lauluharmonioita osoittavat laulajan kyvykkyyden kyllä tässä, mutta sitten melodiat ovat kietoutuneet jyrkän kaoottisia elementtejä, eli kaoottista vokaalin käyttämistä ja hyvin progressiivisista musiikillisista jutuista on nyt kyse. Sitten Absent Familiar on toinen pitkä semmoinen biisi, joka alkaa muutamalla kosketinsoitinkohtauksella ja sitten alkaa semmoisella hyvin voimakkaalla kitarapoljennolla. Kertosää on erittäin hyvin koottu ja vahvat annokset melodia yhdistävät joltain tavalla näennäisesti epämääräisiä kohtauksia tässä biisissä. Sitten on biisi Chaotic Fever kappale, joka on jännityksestä, semmoista jännitystä tihkuvaa tunnelmaa, joka muodostuu tuskallinen kokemus loppuun mennessä. Sitten on Astral Reflection, on raskaampi ja rakenteellisesti tehty hyvin rankka laulu, yhdistyy painotettuun kitarariffeihin, jotka kauttaaltaan siirtyvät puhtaampiin melodellisiin kohtiin. Eli on raskasta ja sitten siirrytään puhtaaseen melodellisimpiin kitarakohtiin, ennen kuin taas palaavat siihen death metal-örinään. Raskas Dissonant-pätkä peittää suuren osan kappaleista. Semmoisen vihaan niin kuin esityskin on semmoisella pienellä vihalla tehty. Era in finem nobis in diis päättää albumin. Pianonuotit, siis piano-osuudet, jotka kattavat suuren osan kappaleista huilun ohella, tässä on huiluakin, kun taas makeat melodiat kehittyvät raskaan rumpuaksentin keskelle. Siis pianotyöskentely on tässä loistavaa ja kaunista musiikille yleensäkin tämmöinen vähän erikoisuus. Progressiivista metallia tämä on ja sanotaanko, että parin päivän sisällä kuunnellut kaikkea muuta paitsi tämmöistä ja enimmäkseen kuunnellut sitä tummaa mustaa metallia, niin tämä oli tosi mieluinen piristys. Ja niinpä tämä saakin ihan kiitettävästi 3/5. Ottakaapas tämmöinen kuin Iperpound ja Multiplicity haltuunne. Jos pidätte Devil Dowsetista, niin pidätte kyllä tästäkin. Todella loistavan kuulonen levy, 3/5.